Tervetuloa mun ensimmäisen videon pariin. Nyt tällä kertaa on short-video. Tässä tulee mun eka Brawl Stars-video ja ehdottakaa jos haluatte jotain muita videoita. Sitten kun 20 tilaajaa täyteen, niin tulee joku spessu. Olisiko legendaarinen jääkaapin esittely? Pelataan tällä kertaa vaikka Maxille joo. Laittakaa kommentteihin muuten, jos haluatte, että mä teen Maxille sellaisen sarjan, että kun Max 1000 dropi, se on mulla tällä hetkellä jossain 400 dropissa. Mä en tiedä mikä maailman paras pelaaja. Osaan mä kyllä pelaa, mutta mutta arvatkaa kommenteissa monta rämäpäätä mulla on. Se kyllä näkyy tuossa äsken, mutta jos ette kelaa, niin ilman että kelaatte, niin arvatkaa. Oikeesti. En mä jää. Eikä jää. Tykkäättekö teistä Brawlista? Jos ette, niin laittakaa kommentteihin, mutta nimittäin mä en näitä videoita turhaan halua tehdä. Laitetaan vaikka Amberille. Joo, sori, mulla nyt ollut pari päivää äänipainoksissa, niin sori jos mä kuulostan huolta. Toi Edgar hyppää ihan just mun selkään. Laittakaa pelinimi mulle kommenteissa. Laittakaa pelinimi mulle kommenteissa, jos haluatte tulla pelaa munkaan videolle. Saatatte ehkä päästä videolle. En ole mikään paras Amber. And the burning continues. Mä tuun varmaan joka päivä
tekee videoita. Varmaan joka päivä tulee ainakin yksi short, jos mä saan tilaajia, mutta se on vähän tylsää, jos ei ole tilaajia, niin tehdä shortseja. Mutta nyt kyllä mä ymmärrän, että mulla ei ole tilaa, kun mä vasta aloitin. Mutta joku siellä katsojista, muistatteko te mun vanhan kanavan Elliot Kaipio, mutta se poistui jostain syystä. Ja jos muistatte mun vanhan kanavan, niin laittakaa seuraakseen tää. Se mun vanha kanava oli nimellä Elliot Kaipio, mutta sitä ei enää löydy mistään, kun se poistui. Mä luulin, että on vaikeet selostaa niin katsojille samaan aikaan kun pelaa. Mutta tää on hyvä. Mutta kyllä vähän niin silleen helpompaa pelaa, kun ei ole paineita. Time to make a splash. Yes. I'm so gonna win everything. Jos mietitte, että miksi mä en näytä naamaa, niin koska mä en halua. So I can finally breathe again. Ei. Gotta get rid of that smell. Ihan just. No tää on yksi. No. Tää on niin voitettu peli. Joo, ei oo sittenkään. Mut Venät on ihan stormi. Tai mä tiedän miksi tätä kutsutaan. Try some zombie. Bye. Joo. Gotta get rid of that smell. Ootteko te muuten kukaan mitään YouTubettajia? Mulla oli ennen jotain 60 tilaajaa, mutta se on kyllä aika vähän, mutta on se mulle sevi paljon. Juu. Ei. Tyrmää 200 vastusta. Nyt lähtee. Napauta se.
Kablam, pow, zap, sizzle! Time to make a splash! Resuscitation is my vocation! Ei, vitsi. Tää oli vahinko oikeesti. Please. Oh! Mä tännekin kyllä luonnut. Ai, vitsi mennästä luonnut. Mä takas. Mun takas, please. Mene. No ei ajattelut yhtään mitään. Onks toi kuollut? Vitsi kun pitää keskittyä pelaamiseen, niin ei pysty tekemään. Sori jos tulee tämmösiä hiljaisia hetkiä. Mä keskityn, niin ei pysty puhumaan. Tää on niin vittu peli. Resuscitation is my vocation. Pidetään vielä yksi peli. Tää siivousvuoroa. Mä en oo muuten tainnut testaa tätä. Vitsi. Tää varmaan yksin tai kaksin peliselkkaus. Mitä? Siis mitä tässä tehdään? Nyt alkoi kiinnostaa. Pitää kyllä 20 roskaa. Okei. Menettääköhän tässä roskaa? Mä kiinnostaa lainkaan. Menettää. Ei. Vitsi. Eiku menettää. Ei. Eiku menettää. Yhden. Okei. En ymmärrä mikä tässä on tarkoituksena, mutta... No, se video alkaa olla siinä, joten se ois moro.